Hampaiden puhkeamisaikataulun ja purennan kehityksen tuntemus on tärkeää lasten ja nuorten hammashoidossa ja erityisesti kun arvioidaan oikomishoidon tarvetta ja ajoitusta. Hampaiden puhkeamiseen vaikuttavat monet tekijät, kuten ravitsemus, sairaudet, pituus ja paino, sukupuoli sekä etninen tausta. Eri etnistä alkuperää olevien väestöjen hampaisto- ja purentakehityksessä on todettu eroja. Ja tässä tutkimuksessa suomalaisten ja tansanilaisten välillä todettiin eroja siten, että purentavirheet olivat huomattavasti yleisempiä suomalaisilla. Ja samoja purentapiirteitä esiintyy molemmissa väestöryhmissä, mutta eri määrin. Ja suomalaisilla yleisempiä olivat esimerkiksi distaalipurenta, jossa alaleuka on huomattavasti yläleukaa taaempana, sekä suuri horisontaalinen ylipurenta, jossa yläetuhampaat ovat huomattavasti alaetuhampaita edempänä, sekä syväpurenta, jossa yläetuhampaat peittävät huomattavan osan alaetuhampaista, ja alaetuhampaat saattavat purra yläetuhampaiden taakse, ienrajaan ja jopa suulain pehmytkudoksiin vaurioittain niitä. Ja lisäksi ahtaus on myöskin suomalaisilla huomattavasti yleisempi. Mistä nämä erot johtuvat? Todennäköisesti geneettinen tausta vaikuttaa. Se vaikuttaa kasvojen ja leukojen rakenteeseen ja sitä kautta tietenkin myöskin näihin purentapiirteiden eroihin. Lisäksi on spekuloitu lisääntyneitä allergioita, korvatulehduksia, hengitystietulehduksia ja ravitsemuksen muuttumista, että näillä olisi osuutta purentavirheiden esiintymiseen tai purentapoikkeamien esiintymiseen. Normaali hampaisto- ja purentakehityksen tuntemus on tärkeää siksi, että pystytään ajoissa ennakoimaan mahdolliset häiriöt näissä ja puuttumaan oikea-aikaisesti näihin ongelmiin. Suomalaisten hampaiden vaihduntavaihe on pidentynyt. Millaisia syitä tässä voi olla taustalla? No, yleensäkin lasten ja nuorten fyysisessä kasvussa ja kehityksessä on tapahtunut kiihtymistä pitkällä aikavälillä, eli niin sanottuja sekulaarisia muutoksia. Esimerkiksi aikuispituus on lisääntynyt, kasvukausi on lyhentynyt, puberteetin alkamisikä on aikaistunut, samaten kuukautisten alkamisikä on aikaistunut. Ja vastaavan tyyppisiä muutoksia kiihtymistä hampaiden puhkeamisessa on todettu myöskin tosiaan hampaistokehityksessä. Pysyvien hampaiden puhkeamisaikataulu auttaa arvioimaan, onko lapsen hampaiden puhkeaminen normaalirajoissa aikaistunut tai viivästynyt, vai onko mahdollisesti kyseessä kehityshäiriö. Eli nyt kun näitä tällaisia niin sanottuja sekulaarisia muutoksia on todettu hampaiden puhkeamisessa suomalaislapsillakin, niin tämä tarkoittaa sitä, että hampaiden puhkeamisaikatauluja on syytä aika ajoin tarkistaa juuri näiden muutosten vuoksi. Ja nyt tässä tutkimuksessa onkin saatu luotua pysyvien hampaiden puhkeamisaikataulun ohjearvot suomalaislapsille, erikseen tytöille ja pojille, koska tyttöjen ja poikien hampaiden puhkeamisaikatauluissa on todettu eroja.